Arvoisa yleisö, saammeko esitellä koko Suomen yhteinen jalkapallokilpailu, uudistunut miesten Suomen Cup. Kaikki joukkueet osallistuvat tänä vuonna yhteen ja samaan Suomen Cupiin, sarjatasosta riippumatta. Myös ikämiesjoukkueilla on mahdollisuus osallistua kilpailuun. Suomen Cup pelataan perinteisellä Cup-formaatilla. Tulos tai ulos, vain voittaja jatkaa. Suomen Cup starttaa alueellisena kilpailuna ja laajenee valtakunnalliseksi 5. pelipäivänä. Arvonnassa on aina niin sanottu vapaa arpa, eli kaikki joukkueet ovat samassa arvontakorissa sarjatasosta riippumatta. Pelipäivinä 1-4 alempi sarjalainen saa aina kotiottelun. Mikäli joukkueet pelaavat samalla sarjatasolla, kotijoukkueeksi arvottu saa kotiottelun. Jatko-ottelut pelataan vasta välierävaiheessa. Sitä ennen tasatuloksessa suoritetaan suoraan rangaistuspotkukilpailu. Pelipäivinä 1 ja 2 pelaavat joukkueet 3:sta alaspäin. Ja näitä otteluita voidaan pelata aina huhtikuun alkupäiviin saakka. Pelipäivänä 3 mukaan tulee 6 veikkausliigajoukkuetta. Kaikki 1:n joukkueet sekä mukaan ilmoittautuneet 2:n joukkueet. Tällä kierroksella mukana on 128 joukkuetta ja näemme 10 David ja Goliat otteluita alasarjajoukkueiden kotikentillä ympäri Suomea. Pelipäivä 4 on normaali kierros. Mukaan tulee lisäksi 2 veikkausliigajoukkuetta. Alempisarjalaisella on edelleen kotietu. 5. pelipäivänä kilpailuun tulevat veikkausliigasta mukaan myös eurojoukkueet. Pelipäivästä 6 eteenpäin mennään seuraavan aikataulun mukaisesti. Aina siihen saakka, kun finaali pelataan upeasti uudistetulla Olympiastadionilla. Paras voittakoon! Mikä mahtavinta! Alasarjajoukkueille on luvassa vielä lisää pelejä, sillä Suomen Cupin kautta edetään 2 erillisen kilpailun 8 parhaan joukkoon. Regions Cup on 3. ja 4. joukkueille. Uusi kilpailu Regions Roots Cup. Joukkueille 5:sta alaspäin. 8 Suomen Cupissa parhaiten menestynyttä joukkuetta pääsevät näiden kilpailujen puolivälieriin. Välierien jälkeen myös näiden kilpailujen finaalit pelataan legendaarisella Olympiastadionilla. Tervetuloa uudistuneeseen Suomen Cupiin!